Saavuimme juuri tämän viikonlopun majoitukseemme. Eikö se aika hyvä? Tosi kiva. Siinä jo tulee. Kyllä me mahdotaan kaksistaan täällä olemaan. Ihan hyvästi. Sopuisia antaa. Joo, ei taistella hirveästi. No se on huomisen hommia. Huomenna mennään pilkille. Joo. Tänä iltana poron sisäfilettä. Ai että. Ja sitten semmonen kasvisnyssäkkä. Pieni chili. Siellä antamassa vähän potkua. Ja valkosipuli. Valkosipulia. Voita, paljon voita. Hirveästi voita. Mm-hmm. Hyvä tulee. Syvää ja nautitaan olosta. Ja huomenna sitten tosi toimii. Joo. Oma holttavorssin mukaan. Näitä puitahan nyt ei ihan älyttömästi tarvitse tehdä. Nämä on aika nättiä klapia kyllä. Ja joku oli jo sisällekin kantanut kivasti puut. Niin. Mutta oli joku muukin, kun oli seuraavalle tulijalle jättänyt tolla lailla. Se on tärkeet. Laitetaanpas Hella vitoselle nyt. Sen verran kuuma, että mennään näpit palleen. Pikku valkosipuli ja suola. Ja mustapippuri. Täydellinen. Siitäpä illallisemme pääjehu. Katsotaan munkin. Hop. Tos. On hyvä. Vähän meni nyt turha kypsäksi, mutta on poro vaan on poro. Poro on poro vaikka voissa paistossa. Tiesitkö sitä? Hyvä. Suussani on juhlat. Nyt on vähän pippeliltä. Jep. Kiitti kun katsoit tänne asti. Me jatketaan ruuasta ja juomasta ja seurasta nauttimista. Ja laitetaan vähän musiikkia, koska YouTube ei anna meidän kuunnella ja soittaa ja toistaa musiikkia. Palauttaa. Viimeistään huomenna aamulla ja sitten kun lähdetään pilkille. Tehdään vähän ampalaisia.
siinä ihan sula. Onko hyvä pito? On. Kunnon telaketjut. Siinäpä on vanha reikä. Joko se toimii? Täh? Vieläkö se toimii? Pitääkö kokeilla? Ei kyllä sillä pääse. Se on jää. No siitä on sen verran aikaa kun mä oon porattu se. Kala! Hauki! Katke siima, mutta minä nostin sen tuosta. Mä en ymmärrä. Taas mä kävin tässä. Sä houkuttelit sen mulle valmiiksi varmasti. Mun pitää sit siima uudelleen perukkeessa. Terve illallinen! Eli me ei kuolla noin. Onko about samankokoinen hauki? No tää on ehkä pikkusen pienempi, oisko? Tai no... Kylläpä on... Tää on oikein napannut, se on tuolla nielussa asti tuolla. Mulla ei silmät vuottaa enää mitään. Jää. No, käännyä. Se on se savolainen esillekin. Kalaa tälleen ruuvoitte, niin näyttää isommalta. Siellä tuolla. Kalaa! Onko meillä filmattu kilpailun sääntöjä ollenkaan video? Oh. Mulla on nyt isoin, pienin ja eniten. Tukevasti voittopallilla. Mulla on kala. Ui! No. Se on vähän pienempi kuin mulla. No veitpä se itse mutkalle. Avaa suu. Nyt alkoi kalasaalit. Mulla on isoin, pieni ja eniten. Mä oon taas johdossa. Sä otit heti kiinni. Mä mietin sitä tossa ja äsken, nyt kun mä saan vähän pienemmän ahvenen, niin mä saan taas kaikki palkintosijat. Ai sä manipuloit tämä. Niin. Ehkä se alkoi heti kun me saatiin no pari olutta vetästyä, niin Eli lisää vaan. avataan toki. Sait ylipuhuttu. Perusteet on hyväksytty. Sä perustelit. Mä olen hirveän hyvä perustelemaan haluamieni asioita. Oliko kala? Yes! Sä sen vielä sait narutettua. Nyt mulla on eniten. Eikö ei oo? Eikö oo? Eikö ei? Ei. Mut isoin. Toi on kyllä isompi kuin noi ahvenet. Mulla on kyllä hauki on isompi vielä. Mutta mulla on isoin, pienin ja tasapelimäärässä. Oi! No heti kun mä ton kameran tänne. Sulla on selkeä tatsi ton vieheen kanssa. Tää on mun lemppari. Sulla on eniten kaloja.
On kuuma. Kiitos Armani. Oli joku avas! Heti tuli. Nyt on pienin. Sulla on pienin ja eniten. Voiton puoleen heti tää homma. Mä haluun kokeilla noin vanhat reijät tosta tonne. Mulla oli kala. Jääpohjan tossa. Mulla on kala. Ota pois, okei. Okay. Tää jäi nenän puolelta kiinni. Laitapa uudestaan. Se on ihan punainen. Tää on ihan eri värinen. Tää on kunnon kultakala. Ai sä et sitä halua. Sä tulit onkin mun apaikka. Vielä muutama reikä aikaa. Saada tasapeli. Aina pitää olla voittaja ja häviäjä. Onneksi sain valita palkinnon sen mukaan. Ei harmita. Tää mies valitsee pilkkitään voittajapalkinnon. Pusu. Riittääkö, että pilkkii ihan tosissaan vai pitääkö pilkkiä täysin? Mulla oli 1 hauki ja 2 ahventa. Molemmat ihan hyvän kokoisia ahvinia. Reppan kilo hauki. Sillä on 3,5 kiloa. Kyllä mä väittäisin. Sulla oli määrällisesti eniten kalaa, jos sulla oli pienin ahven. Mut myös pulskin ahven. Sä voitit määrän ja pienimmän kalan, mä voitin isoimman kalan. Joo, tosimies kun valitsee palkinnot, niin ei oo häviäjiä oikein. Mä joudun antamaan 2 pusua, mä saan 1 pusun. Nerokasta. Tää pilkkipäivä oli tässä. Sitten kuivaamaan sukkia ja ruoanlaittoa. Ihan työ ja tuska ja vaivan takana. 4,5 minuuttia. Ei lähde. Joka kerta ekalla. Joo, video ei ollut päällä. Oli tässä meillä kaikki kalat esillä ja aloitettiin tää homma, mutta nyt on video päällä. Meillä on 6 ahventa, 1 hauki, filetti on kotona, samoin kalapiikki. Koitetaan parita näillä mitä on. Öljyt lämpeämässä ja perunat lähtee kohta sinne porisemaan. Miltä se
ahven maistuu. On hyvä. On rapsakka. Rapsaka on. Ilman sinua olisin nähnyt nälkää. Ois sulla ollut hauki No joo. ja pari ahventa. Molskahdin tuohon. Nyt on kompparit täynnä vettä. Housut märät. Se on sulaa tuo ranta. Ootko ihan märkä? Miten se syvällä sä? Ihan siis. Tuota myöten. Oi hele. On kompparit täynnä vettä. Ei sulla Teemu sattuisi toisia kumppareita olemaan mukana. Minä tuohon puoleen reitteen asti upposin tonne. Se on tuo ranta vähän sulana. Kävitkö uimassa? No ei, kokeilin vaan onko tuossa rannassa syvä. Se oli puoleen reitteen asti vettä. Ei sen syvempää. Ihan hyvä, että oli semmonen kova pohja. Eikä semmonen hommus, että olisi sitten uponnut niinku enemmänkin sinne. Oi! Kala! Kai! Pääskö se irti ja tarttu uudelleen, kun kerkisit noitua ennen kuin nosti ylös? Minä taidan ruveta noita makkaroita paistelemaan ja kaakaata keittämään. Et nyhdä sinä niitä ahvenia. Puuttuuko Emilia siitä sinun pilkistä semmonen koukun väkäne? Niin kun mä löysin eilen mun villapaijasta koukun. Kun se tarttu kiinni silloin paittaan, kun nostettiin sitä ahkioa. Puuttuu. Joo, niin se oli mun villapaijas. Onko se siitä keskimmäisestä koukusta? Joo. Eipä tuo on näyttänyt estävää, hyvin on pyytänyt. Te yritätte sabotoida. Niin. Havitellaan pienintäkin etua. Näköjään koukut viettää. Ja silti mä oon joko. Niin. Ei auta. Ei auta vaikka koukut vie viehet. Noi tuutta. Magic. Oho. Onko hauki? Emilia, täällä on kala. Oh. Oi. Sellainen limatuubi. Sehän ihan iso. Tuo on isompi kuin se mikä eilen. Valtava. Onko mitenkä ottanut kiinni? Mulla on pihit tuossa. Meneekö se naru suoraan alaspäin sinne avantoon? Siellä on kala. Perkele, se vei sen koko kalan. Nyt se sai sen. Se ei mahtunut tosta reiästä. Siellä on hyvän kokoinen hauki siis. Minulla ei riitä. Teemu, sitä 2-3 kertaa siinä se kävi tarraamassa siihen ahveneen, mutta ei jäänyt koukkuun. No mitenkä se nyt syö se ahvenen, niin eihän hänellä enää ole näitä. Voi olla.
Nyt se hauki sai palkinnon pitkistä työstään. No pitääkö laittaa kumpparin jalkaan ja lähteä taipaleelle? Tää tiputtaa vieläkin. Eikä. Mut mähän sanoin, että perkele mulla ei ryttyillä. Se kuvaa. Siellä on hyvä hauki. Nyt on kyllä ennätyskala. Wow! Chivenga! Kokeilepa miten painavaa tämä on. No onkaan, kun se just sai se ahvenenkin. Ei niitä punnita yleensä pari kiloa. No on ainakin 6. No, ei oo kuuta nähdäkään. 2 kiloa korkeinta. Mä en oo ikinä saanut näin isoa kalaa. Ja tuolla. Ja nyt taas sait. Ja työ olitte vielä luovuttamassa. Heikot. Tässä Tälle linjalle. kumikengistä vettä kaadoin pois vain. Vähän hihaa kastui, kun kahmasin sen sieltä. Onkohan tuolla se ahven? Voi olla. Näkyy. Mut mä just lopetin kuvaamisen. Mä olin ottamassa ylös, niin se... Nyt kalastat. Kalastapa se Emilia nyt tuo peräkoukku tuolta takaisin. Takaisin. Hän oli siis meillä ensin iskukoukussa, mut hän vei ahvenen siitä. Minä sanoin, että perkele mulla eryttelee. Sitten mä olen hänen. Jigillä. Ja siinä hän on.